Hei ja tervetuloa! Tänään teemme askeleen eteenpäin ja opimme käyttämään niitä pidemmissä hyödyllisissä lauseissa. Nämä lauseet auttavat sinua puhumaan taivaan taikuudesta suomalaisten kanssa. Ensimmäinen keskusteluna aloitus on: näetkö revontulet viime yönä? Tämä on täydellinen kysymys ystävälle tai hotellin vastaanottovirkailijalle, jos olet Lapissa. Se osoittaa kiinnostuksesi ilmiöön. Kokeillaanpa sitä hitaasti. Näetkö revontulet viime yönä? Kun todistat erityisen upeaa näytöstä, voit sanoa: tuo on kaunein revontuli, jonka olen nähnyt. Tämä ilmaisee vahvan tunteen ja ihailun. Se on hyvä tapa jakaa kokemuksesi. Kokeillaanpa sitä hitaasti. Tuo on kaunein revontuli, jonka olen nähnyt. Hauska fakta: revontulien näkeminen vaatii pimeää taivasta, ja Lapissa kammosaikaan niitä voi nähdä jopa päivällä. Suomalaiset saattavat viitata revontuliin myös vain nimellä Aurora. Nyt toistetaan tarkemmat lauseet. Näetkö revontulet viime yönä? Ja tuo on kaunein revontuli, jonka olen nähnyt. Näillä lauseilla voit jakaa luomuavan kokemuksesi. Viime yönä, edellisen yön aikana, last night. Kaunein olin muoto sanasta kaunis, most beautiful. Nähdä, havaita, simila, to see. Myytti, vähän tarina. Myth. Mahtavaa, olet valmis puhumaan revontulista syvällisemmin ja osoittamaan, kuinka paljon arvostat tätä luonnonohjetta. Revontulet ovat aina suosittu keskusteluaihe. Kiitos, että olet mukana. Nähdään taas.